Kattokaa mitä me löydettiin. Kerro, mikä sä oot, mistä sä oot, onko sä tehnyt tän itse ja oot tehnyt, koska mä näin, että sä maalahit sitä? Lich King World of Warcraftista. Mä oon tehnyt koko tän asun itse. Kierrätysmateriaalista suurin osa siitä. Budjetti pitänyt alhaisena. Ja yli 400 tuntia on mennyt tähän. Mitä kaikkea sulla siinä on? Mistä sä oot näitä tehnyt? Oot tietokoneen osia vaan repinyt ympäriinsä ja siitä ruvennut takoa? Pahvilaatikoita ja liimaa ja paperimassaa ja tässä on vähän jesariakin. Ja kaikenlaista. Sä oot vissiin tehnyt tätä vähän niin kuin ennenkin, eikö näin? Eikö, tää on mun kokonainen, niin kuin ensimmäinen kokonainen asu, mitä mä oon tehnyt. Kusetat? Kusetat? En. Miten sä ton miekkaan oot saanut valot? No siinä on semmonen pieni jouluvalosarja siihen sisällä. Kelatkaa! No joo. Siinä on teille innovaatioa. Paristopäkki tossa. Helmi! Ja sitten sä oot hakenut jostain varustelekasta monot ja pistänyt niihin vähän... Ei kun ne on vanhat tennarit. Vanhat tennarit on, mä oon laittanut platformit siihen itse. Ei juman kekka. Osaatko heittää hinta-arvioa? Paljonko meni rahaa? No jos lasketaan pillolin siitä perukitkin mukaan vieläkin alle 100 euroa. Siinä on teille kaiken näköiset cosplayajat, jotka vetää itselleen muovisäkin päälle ja luulee tekevänsä jotain. Tossa on teille mallia. Ihan järkyttävä helvet. Montako kissaa sä jouduit tappaa noihin kenkiin? Sopivan paljon. Sopivan paljon, ihan hyvä määrä. Wow! Paljonko on pelitunteja Vovissa? En muista ihan tarkkaan, mutta paljon. Liian paljon se on kuitenkin, niin kuin jokaisella pelaajalla. Wow! Heitä nyt vielä pelaajaniikki, niin tullaan seuraan kaikki sua. Juksu Dragon. Ja sä teet varmaan jotain muutakin kuin pelaat Vovia, eikö näin? Joo, vähän muutenkin järjestän pienempiä laneja siinä Turun maaseudullakin. Ei muuta kuin seuraamaan kaikkia meidän kanavia ja kertomaan kuka sä oot, niin me tullaan seurailemaan sua. Kiitoksia ja erittäin tyylikäs. Mahtavaa. Näitä lisää. Helmi.